Sprintin. Eli tuota, myös sitten tämän safarin tallenteet tulee näkymään tuolla samalla sivulla, eli www.lappia.fi/koulutusalasafarit. Tänään meillä on esittelyssä Lappian kaksi alaa, eli sosiaali- ja terveysala ja laboratorioala. Ja alaesittely kestää noin 20 minuuttia, jonka jälkeen on sitten aikaa kysymyksille ja kommenteille. Ja chattikenttä on käytössä, eli jos sinne kirjataan kysymyksiä ja kommentteja, niin voin tehdä niistä sitten nostoja sitten tämän esittelyn jälkeen. Ensimmäisenä vuorossa meillä on sosiaali- ja terveysalalta osaamisalaa vastaava Minna Taskila. Ja päästän nyt Minnan ääneen. Ole hyvä, Minna. Kiitos, Mirva. Mukavaa safaria kaikille. Kiitos. Mukavaa iltapäivää kaikille. Minun nimi on Minna Taskila ja toimin täällä Kemin sosiaali- ja terveysalayksikössä osaamisalan vastaavana. Ja laitan tuosta diaesityksen päälle. Näkyykö se nyt teille? Näkyy, mutta käytätkö myös kameraa? Aha, anteeksi, eikö se ollut päällä? Onko nyt kamera auki? Ei näy hyvin. No nyt. Nyt on. No nyt. Hyvä. Hyvä. No niin. Okei, eli sosiaali- ja terveysalan koulutusta teille esittelen. Ja tuossa kuvassa on Lappian Kemiin sosiaali- ja terveysalan yksikkö. Ja meillä täällä nyt ei lähde diat pyörimään. Kelaanpa uudelleen. Laitetaanpa uudelleen tuo jako päälle. Näkyykö esitys? Näkyy esitys. Nyt tuli joku tekstitys tuonne. Näkyykö sekin teille? Kyllä, näkyy. Joo. Ilmeisesti puheen tekstittää nyt. Mistähän mä sen saan pois? Anteeksi, tämä sählinki. Ei mitään. Ihan rauhassa. Osaatko, Mirva, kertoa, mistä se tekstitys lähtee pois? Tämä oli kyllä ihan uutta mullekin, että en osaa, mutta minä mietin, että siellä on linjoilla Irja, että osaisiko Irja sanoa. Ei tule mieleen, että tuo varmaan ehkä liittyy jotenkin siihen esitykseen tai onko tuossa esityksessä sitten jotakin semmoista, mutta jos se tekstitys tulee siinä, niin eihän se haittaa. No ei se haittaa. Näkyykö se tekstitys nyttenkin? Ei näy nyt. Ja näkyykö esitys? Nyt näkyy. Näkyykö kamera? Joo, näkyy. Kaikki hyvin. Yes. No niin. Tämmöistä tämä live-lähetys on. Okei, eli Lappian sosiaali- ja terveysalalla Kemissä täällä opiskelee lähihoitajia, perustason ensihoitajia, hoiva-avustajia, perhepäivähoitajia ja hierojia. Opiskelijoita on semmoinen vajaa 400. Vähän riippuen ajankohdasta. Sosiaali- ja terveysalan perustutkinto on tuo lähihoitajan tutkinto. Laajuudeltaan 180 osaamispistettä. Ja se koostuu ammatillisista tutkinnon osista. Niitä on 145 osaamispistettä. Ja yhteisistä tutkinnon osista, joita on 35 osaamispistettä. Meillä on täällä 6 eri osaamisalaa. Ja niiden nuo ammatilliset tutkinnon osat on kaikilla osaamisaloilla hieman erilaiset. Ja niistä kerron kohta sitten tarkemmin.
Yhteiset tutkinnon osathan ovat kaikissa ammatillisissa perustutkinnoissa nuo samat ja sisältää viestintä- ja vuorovaikutusosaamista, matemaattis-luonnontieteellistä osaamista, yhteiskunta- ja työelämäosaamista sekä noiden yhteisten tutkinnon osien valinnaisia osaamistavoitteita. Lähihoitajaksi opiskelujen alussa kaikille opiskelijoille tehdään henkilökohtainen osaamisen kehittämissuunnitelma eli HOKSI. Ja siinä suunnitellaan opiskelijan henkilökohtainen opintopolku. Yhdessä omaohjaajan kanssa opiskelija se aikaisempi osaaminen tunnistetaan ja tunnustetaan ja suunnitellaan se, että miten opiskelija hankkii sitä puuttuvaa osaamista. Tästä johtuen opiskeluaika on yksilöllinen, 2–3 vuotta yleensä opinnot kestää. Meillä voi opiskella päiväopintoina tai työ- ja verkkopainotteisesti tai oppisopimuksella. Tuo työ- ja verkkopainotteinen opiskelu tarkoittaa, että siihen opiskeluun pitää sitoutua 5 päivänä viikossa, mutta niistä 2 päivänä viikossa ollaan koululla lähiopetuksessa. 1 päivä viikosta yleensä opiskellaan verkon kautta ja sitten 2 päivänä viikossa ollaan niin sanotuilla kummityöpaikoilla opiskelemassa. No, opintojen alussa opiskellaan kaikille pakollisia ammatillisia tutkinnon osia. Niitä on nuo kasvu- ja osallisuuden edistämisen tutkinnon osa. Sen laajuus on 25 osaamispistettä ja sitten hyvinvoinnin ja toimintakyvyn edistämisen tutkinnon osa. Ja näissä opiskellaan esimerkiksi ihmisen kasvua ja kehitystä, erilaisten asiakkaiden ohjaamista ja avustamista, sosiaali- ja terveysalan erilaisia säädöksiä, arvoja ja ammattieettisiä periaatteita, ihmisen elimistön rakennetta ja toimintaa, erilaisia sairauksia ja niiden lääkehoitoa, aseptiikkaa ja ergonomiaa. Semmoisia perusasioita tähän ammattiin liittyen. Opintojen alussa opiskellaan myös niitä ammatillisia opintoja tukevia yhteisiä tutkinnonosia, se 35 osaamispistettä. Niissä opiskellaan esimerkiksi erilaisia viestintä- ja vuorovaikutustilanteita, digitaalisia taitoja, työelämässä tarvittavaa kielitaitoa, työssä tarvittavia laskutoimituksia ja lääkkeiden annostelua, työelämätaitoja, yrittäjyyttä ja kestävää kehitystä, työkyvyn ja hyvinvoinnin ylläpitämistä. Ja meillä jokainen opiskelija suorittaa ensimmäisen ammatillisen tutkinnon osan työelämäjakson ja siihen kuuluvan näytön jo ensimmäisen lukuvuoden aikana. Lähihoitaja-opinnoissa korostuu asiakkaiden ja potilaiden turvallisuus ja toiminnan vastuullisuus. Tärkeitä taitoja tällä alalla ovat vuorovaikutustaidot, ihmisten kunnioittaminen ja työryhmässä toimiminen. Noin 1,5 vuoden opintojen jälkeen opiskelija suuntautuu osaamisalan syventäviin opintoihin. Ja näissä osaamisalan opinnoissa syvennetään ja laajennetaan osaamista osaamisalan kohderyhmän mukaan. Eli tässä vaiheessa sitten opiskelija miettii, että mikä se hänen oma osaamisalansa on ja valitsee sen. Ja lähihoitaja-opiskelijoilla on 5 osaamisalaa, mistä he valitsevat. Ja katsotaan niiden rakennetta sitten seuraavaksi. Ikääntyvien hoidon ja kuntoutumisen osaamisalan ammatilliset tutkinnon osat on tuossa esitetty. Eli siinä on ne 2 kaikille pakollista ammatillista tutkinnon osaa, jotka siellä opintojen alussa opiskeltiin. Sitten lisäksi tällä osaamisalalla suoritetaan kotihoidossa toimimisen tutkinnon osa sekä ikääntyvien osallisuuden edistämisen tutkinnon osa.
Ja valinnainen tutkinnonosa, se on laajuudeltaan 15 osaamispistettä ja se on kaikissa näissä osaamisaloissa sen laajuinen. Sitten meillä on sairaanhoidon ja huolenpidon osaamisala. Siellä myös näiden kahden pakollisen ammatillisen tutkinnon osan lisäksi on sitten näitä osaamisalan syventäviä tutkinnoisia. Tuo kotihoidossa toimiminen ja sairaanhoitotyössä toimiminen. Kotihoidossa toimimisen tutkinnon osa on sama itse asiassa tässä sairaanhoidon ja huolenpidon osaamisalassa ja siellä ikääntyvien hoidon ja kuntoutumisen osaamisala opinnoissa. Sitten meillä on mielenterveys- ja päihdetyöosaamisala. Siellä osaamisalan syventävinä tutkinnon osina on tuo mielenterveys- ja päihdetyössä työskenteleminen sekä mielenterveys- ja päihdetyö asiakas- ja verkostotyössä. Sitten kahden pakollisen ammatillisen tutkinnon osan ja valinnaisten lisäksi. Vammaistyöosaamisalalla osaamisalan syventävinä tutkinnon osina on osallisuuden edistäminen vammaistyössä sekä toimintakyvyn ylläpitäminen ja edistäminen vammaistyössä. Meillä on vielä lasten ja nuorten kasvatuksen ja hoidon osaamisala. Siellä osaamisalan syventävinä tutkinnon osina lapsen kasvun, hyvinvoinnin ja oppimisen edistämisen tutkinnon osa sekä lapsen, nuoren ja perheen terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen tutkinnon osa. Meillä opiskelee myös perustaso ensihoidon osaamisalaopiskelijoita, eli tämä on niin kuin sosiaali- ja terveysalan perustutkintoon kuuluva osaamisala, johon haetaan erikseen niin kuin eri haussa kuin tuonne lähihoitajapuolen osaamisaloihin. Ja heillä on ammatilliset tutkinnon osat rakenteeltaan pikkusen erilaiset, eli heillä on tuo valinnaisen tutkinnon osan lisäksi 4 omaa tutkinnon osaa. Tämmöisetkö terveyden, turvallisuuden ja hyvinvoinnin edistäminen, toimintakyvyn ylläpitäminen ja edistäminen, ensihoidossa toimiminen ja akuuttihoitotyössä toimiminen tutkinnon osat. Eli niin kuin 6 eri osaamisalaa, joista tuohon ensihoidon osaamisala haetaan suoraan erikseen ja sitten muuten haetaan niin kuin sinne lähihoitajaopintoihin ja siellä sitten sen alun noin 1,5 vuoden opintojen jälkeen valitaan se osaamisala joku niistä 5, mistä äsken kerroin. No, näihin ammatillisiin tutkinnon osiin kuuluu työelämässä oppimista ja ammattiosaamisen näyttö. Me puhutaan työelämässä oppimisesta tuo teojakson nimellä. Ja teojaksojen pituus vaihtelee tutkinnon osasta riippuen. Se on noin 6-10 viikkoon. Ja nämä työelämässä oppimiset suoritetaan työpaikoilla, joissa lähihoitaja oikeastikin työskentelee. Niitä työpaikkoja on esimerkiksi perusterveydenhuollossa, erikoissairaanhoidossa, perustaso ensihoidossa, vanhus- ja vammaispalveluiden yksiköissä, mielenterveys- ja päihdetyöyksiköissä, kotihoidossa, varhaiskasvatuksen yksiköissä, lastensuojeluyksiköissä, lapsiperheiden kotipalvelussa ja perhetyössä sekä kouluilla. Eli aika monissa eri paikoissa lähihoitajat tekevät työt. No, sosiaali- ja terveysala opiskelijalta edellytetään hyviä ihmissuhde- ja vuorovaikutustaitoja, oma-aloitteisuutta, vastuullisuutta, hyvää fyysistä kuntoa ja halua työskennellä hoivaa, huolenpitoa ja kuntoutusta tarvitsevien ihmisten kanssa. Minimikielitaitotaso on tuo B1.1, eli toimiva peruskielitaito.
Sosiaali- ja terveysalan perustutkinto johtaa semmoisiin ammatteihin, joissa työntekijät on vastuussa toisten ihmisten terveydestä ja turvallisuudesta. Siksi tähän tutkintoon sovelletaan SORA-lainsäädäntöä. Sen lainsäädännön tavoitteena on parantaa koulutuksen ja työelämän turvallisuutta. Ja näissä säädöksissä tai ne säädökset koskevat opiskeluhakeutumista sekä opiskeluoikeuden peruuttamista ja palauttamista. Opiskelijaksi ottamisen esteenä sosiaali- ja terveysalalle voi olla esimerkiksi semmoinen psyykkinen sairaus, joka estää käytännön tehtäviin tai sinne työssäoppimiseen osallistumisen, veriteitse tarttuva sairaus, päihteiden ongelma, käyttö tai päihderiippuvuus. Tuossa on linkki tuonne lakiin ammatillisesta koulutuksesta ja noihin pykäliin, missä tuota lainsäädäntöä vähän tarkemmin avataan. Meille hakeutuville hakijoille järjestetään soveltuvuustestit ja siellä psykologin tekemässä testissä ja opettajien haastatteluissa selvitetään hakijan soveltuvuutta alalle sekä opiskeluvalmiuksia. Ja niissä tutkinnon osissa, joissa tehtäviin kuuluu olennaisesti työskentelyä alaikäisten parissa ilman huoltajan läsnäoloa, niin opiskelijan täytyy esittää rikosrekisteritaustaote. Ja tämä tulee myös sieltä laista lasten kanssa työskentelevien rikostaustan selvittämisestä. Nämä on niin kuin tietyt asiat sieltä laista nousee, että mitä tällä alalla edellytetään. No, työllistymisestä, niin lähihoitajat työllistyy tosi hyvin. Täällä Kemi-Tornio-alueella on pulaa lähihoitajista, samoin ihan koko maassa. Keskimääräinen kuukausipalkka lähihoitajalla on tuo 2776 euroa kuukaudessa. Vähän riippuen siitä, että onko työssä julkisella vai yksityisellä sektorilla. Sosiaali- ja terveysalan perustutkinnolla, niin kuin kaikilla muillakin ammatillisilla perustutkinnoilla, opiskelija saa yleisen jatko-opintokelpoisuuden, eli voidaan hakea korkeakouluopintoihin. Valmistuneet lähihoitajat hakeutuu meiltä jatko-opintoihin yleensä ammattikorkeakoulun sosiaali- ja terveysalalle, esimerkiksi sairaanhoitajan, terveydenhoitajan ja sosionomin opintoihin. Ja lähihoitaja-opiskelija voi suorittaa opintojen aikana myös tämmöisiä väyläopintoja, eli jo sieltä ammattikorkeakouluista koulusta opintoja, jotka sitten hyväksi luetaan ja tunnistetaan osaksi sitä ammattikorkeakoulua. Opintoja, jos sinne opiskelija on suuntautumassa. Täällä Kemissä sosiaali- ja terveysalalla voi opiskella myös hoiva-avustaja-opintoja. Eli hoiva-avustaja ei ole varsinainen tutkinto, vaan siinä opiskellaan kaksi tutkinnon osaa tuosta sosiaali- ja terveysalan perustutkinnosta. Eli kasvu- ja osallisuuden edistämisen tutkinnon osa sekä ikääntyvien osallisuuden edistämisen tutkinnon osa. Sitten meillä voi opiskella myös perhepäivähoidon osaamisalaa. Ja tämä on kasvatus- ja ohjausala ammattitutkinnosta yksi osaamisala. Sitten voi opiskella hieronnan ammattitutkinnon. Tai nyt on tarjolla kaksi eri tutkinnon osaa tuosta vanhustyö- erikoisammattitutkinnosta. Eli meillä on ollut tuo muistioireisen tai muistisairaan ihmisen tukemisen tutkinnon osa ja saattohoitotyö, kuoleman kohtaaminen ja läheisten tukeminen tutkinnon osa. Hetkinen. Vielä yksi dia, mutta nyt hyppäsi pois esityksestä. Eli tärkeä dia, miten meille haetaan. Elikkä opiskelijaksi tälle alalle voi hakea yhteishaun kautta, jos on peruskoulun päättänyt, jatkuvahaun kautta
voi hakea non-stoppina ympäri vuoden tai sitten TE-palveluiden kautta. Ja tuossa on linkki tuonne Lappian koulutushakuun. Mä näytän täältä. Eli täällä on nämä tutkintoon johtavien koulutusten haku. Ja täällä näette, että opiskelupaikkakuntia Kemin lisäksi on myös Lappiassa Muoniossa. Sielläkin on lähihoitajaopintoja. Ja sitten Pellossa on nyt haku myös lähihoitajaopintoihin. Eli täältä voi sitten hakeutua meille opiskelijaksi. Ja jos ala kiinnostaa, niin meidän opiskelijoilla on myös Instagram-tili nimellä Lappian lähihoitajaopiskelijat. Ja siellä opiskelijat kertoo heidän opiskeluarjestaan ja mitä kaikkea täällä touhutaan, niin sitä voi myös kiinnostuneet käydä seuraamassa. Joo, ei mulla muuta. Tässä sosiaali- ja terveysala esittely. Kiitos Minna kovasti. Oli tosi kattava esitys. Minä nimittäin olin itse tuohon miettinyt, että mitä voisi olla kysymyksiä, mitä me haluan tietää alasta, niin sinä käytännössä vastasit niihin kaikkiin. Aika. Joo, mutta saa kysyä, jos tulee jotain mieleen. Joo, mutta sitten minä jäin vielä mietityttään tuo, että kun kerroit noista osaamisaloista, että niitä on se 6. Joo. Siihen ensihoitoon haettiin erikseen, mutta mikä sitten näissä niin kuin on semmoinen suosituin? Onko suosituinta vai jakautuuko nämä aika tasaan sitten, miten tuota, teillä opiskelijat niitä sitten haluaa valita? No se perustaso ensihoidon osaamisala on ehkä suosituin, että sinne siellä niitä opiskelupaikkoja on vain 14, ja se johtuu siitä, että kuinka paljon on tuolla työelämässä sitten niitä työssä oppimisen paikkoja, että se on varmaan se suosituin. Mutta sitten niistä muista 5 osaamisalasta, niin ehkä nyt tänä päivänä se ikääntyvien hoidon ja kuntoutumisen osaamisala on tosi suosittu, koska siellä on tosi kova työvoimapula, niin ehkä sen takia se nyt vetää eniten. Ja sitten sairaanhoito ja huolenpito on ehkä toinen. Että nämä 3 on varmaan ne suosituimmat. Kyllä, hyvä juttu. Ja sitten tuota tuli nyt vielä mieleen, että sanoit että hoiva-avustajaksi, jos haluaa, niin silloin opiskellaan 2 tutkinnon osaa. Ja sitten mainitit, että niissä erikoisammattitutkinnoissa voi opiskella tutkinnon osia. Mutta jos minä nyt vaikka tai joku kiinnostuu, että haluaisin opiskella 1 tutkinnon osan vaikka perustutkinto-opinnoista, niin onko semmoinen mahdollista? On. Mitä silloin pitää tehdä? No varmasti sieltä jatkuvan haun kautta voi hakeutua ja sitten kirjoittaa siihen, että haluan suorittaa tämän tietyn tutkinnon osan, mutta meillä on myös tulossa niitä yksittäisiä tutkinnon osia auki tuonne koulutushakuun, että siitä tietysti sitten suoraankin voi hakea, mutta aina ottaa yhteyttä tänne meihin, niin me neuvotaan, että mitä kautta sitten pääsee eteenpäin. Mutta juuri niin kuin tuommoista lisäkoulutusta esimerkiksi on niille, jotka ovat jo tuolla työelämässä ja sitten haluaa suorittaa vaikka just tämmöistä muistiosaaja- tai saattohoitotyöstä niin kuin lisää tutkinnon osia. Niin niitä on tosiaan ollut sieltä EAT:n puolelta sitten semmoisia opiskelijoita. Oikein hyvä. Kiitos Minna. Kiitos. Kysymyksiä ei ole tullut, mutta kiitoksia tuolla chattikentässä kyllä sanotaan. Joo. Kiitos. Ja nyt sitten vuoroon osaamisalaa vastaava Jaana Laine ja laboratorioalaa. Ole hyvä, Jaana. Ääni ei kuulu Jaanalla nyt. Okei. No niin, eli kiitos ja hei vaan kaikille. Ja menen suoraan, mulla on tämmöinen PowerPoint valmistettu, niin käydään
tämä läpi. Elikkä laboratorioalaa, niin meillä tämä toimipiste sijaitsee Kemissä. Jaana. Ja niin esitys ei näy. Joo. Joo, sori. Otapa mä laitan tuosta tuon. Näkyykö nyt? Mutta mitä mä tein nyt väärin taas? No. Joo. Tuo. No. Sinä vilahti työpöytä. Joo. No niin, nyt täältä. Mut ei näy vielä. No nyt näkyy. Ja sitten sä vielä sen esityksen, että se näkyy isona diana. Joo, totta kai laitan. Joo. Hyvä, kiitos. Kyllä. Hei, mun on tuolla hälytyssoitettu. No niin. Eli siis tämä meidän toimipiste sijaitsee täällä Kemissä. Ja koulutus kestää 2-3 vuotta. Ja sitten osaamispistemäärä on sama kuin terveydenhoitoalallakin, se 180 osaamispistettä. Sisältää niitä ammatillisia pakollisia ja ammatillisia valinnaisia ja tietenkin niitä ytoja. Ja no ensinnäkin, mitä laborantti tekee? Laborantti tutkii muun muassa lääkkeiden, elintarvikkeiden, kosmetiikan, materiaalien, ympäristönäytteiden, teollisuuden, tuotteiden, raaka-aineiden turvallisuutta ja laatua. Ja siellä on monenlaisia erilaisia analyysejä ja määrityksiä, mitä tehdään analyysilaitteilla. Ja tämä vaatii tietysti hirvittävästi tarkkuutta, huolellisuutta, systemaattisuutta, vastuullisuutta. Eli en ala luettelemaan, mutta hyvin monella sektorilla laboratorioalan ammattilaiset voivat työskennellä. On lääketeollisuutta, on metalliteollisuutta, on paperi- ja selluteollisuutta, ympäristötilan tutkinta tutkimuslaitoksissa, yliopistoissa, elintarviketeollisuudessa. Eli hyvin laaja sektori on se, minne voi sijoittautua. Ja työn vaatimukset. Todellakin, että me voidaan luottaa niihin tuloksiin, niin totta kai täytyy olla tarkkaa, huolellista työtä, tunnollisuutta, luotettavuutta, vastuullisuutta. Näihin liittyy hyvin vahvasti myös erittäin hyvin vahvasti liittyy tämä työturvallisuus, myös niin kuin muiden työntekijöiden, ympäristön työturvallisuus. Eli siinäkin mielessä se vastuullisuus on todella tärkeä ominaisuus. Sitten, koska tämä työ vaatii tarkkuutta, niin kätevyys ja sorminäppäryys on eduksi tässä työssä. Ja työpaikat, mistä niitä työpaikkoja löytyy. Siis laaja sektori, kuten äsken tuossa totesin, erilaiset teollisuuden laboratoriot. Meilläkin esimerkiksi, jos ajatellaan Outokummusta tai Metsäfibrellä tai Stora Enso, joka on nyt poistunut täältä, mutta siellä on tarvittu laboratorioalan ammattilaisia. Sitten mainitsin tämän elintarviketeollisuuden, lääketeollisuus, ympäristö, laitokset, vesi- ja ympäristölaboratoriot ja erilaiset muut, esimerkiksi vaikka tulli- ja poliisin rikoslaboratoriot. Eli hyvin laaja sektori voidaan työllistyä. Ja laborantit niin voi työskennellä laadunvalvonnassa, eli tarkkailla ja varmistaa niiden tuotteiden laatua tai niiden raaka-aineiden laatua. Voi olla tuotantoprosessien seurannassa, eri vaiheista otetaan näytteitä, analysoidaan niitä. Voivat olla mukana tuotekehittelyssä ja uusien tuotteiden kehittelyssä tai jo olemassa olevien tuotteiden parantamisen kehittelyssä ja monenlaisessa tutkimustyössä. Ja tietenkin myös laboratorion ammattilaisia voi työskennellä myyntitehtävissäkin. No
palkkaus, keskimääräinen kuukausipalkka on viimeisimmän mukaan, niin se on noin 2400 riippuen vähän työkokemuksesta. Ja sitten jos ajatellaan, niin aika lyhyellä koulutuksella, jos sulla on muita opintoja takana, niin sä voit jopa 2 vuodessa kouluttaa itsesi tälle alalle, tai sitten 3:ssakin, niin suht lyhyellä koulutuksella pääsee ihan kohtuullisiin ansioihin. Ja sen verran just näistä laboratorioalan työpaikoista, että vaikka nyt tässä Kemi-Tornio-alueella, niin meillä ei ole hirvittävän paljon sijoittautumismahdollisuuksia, mutta toki täällä voi hankkia sen koulutuksen ja sitten suunnata tuonne muualle päin Suomeen. Etelä-Suomessa esimerkiksi on valtavasti laboratorioalan paikkoja auki. Ja jos mennään jo Oulunkin leveydelle, niin siellä on huomattavasti laajemmat työmahdollisuudet. Eli tämän voi ajatella nyt niinkin sitten, että investoi ja satsaa täällä tähän koulutukseen. Ja sitten, jos on valmiutta ja halua, niin voi suunnata sitten ihan eri puolille Suomea sen työn perästä. Eli tässä nyt lyhyesti sitten tästä laboratorioalan laboranttien sijoittautumisesta ja työtehtävistä. Ja nyt mä kerron meidän opiskelusta. En nosta tuossa meidän opetussuunnitelmaa esille sen takia, koska meillä tulee vaihtumaan opetussuunnitelma nytten ensi vuonna. Mutta ihan samaan tapaan kuin täällä äsken esitellyllä lähihoitajillakin, niin se meidän tutkinnon kokonaisosaamispistemäärä on se 180 osaamispistettä, joista osa on pakollisia ammatillisia laboratorioalan opintoja, osa on valinnaisia niitä ammatillisia laboratorioalan opintoja, jotka pääsääntöisesti tehdään työharjoittelussa, tai jos olet onnekkaasti saanut vaikka kesätöitä laboratorioalalta, niin sä saat ne kesätöistä sitten voidaan tunnustaa sitä osaamista sitten näytöllä sieltä niistä opinnoista. Toki siihen kuuluu ne yhteiset aineet, ytoaineet, mutta joilla on jo vaikka lukiotutkinto tai niin kuin ylioppilastutkinto tai joku muu pohjakoulutus, niin sieltähän valtaosa niistä ytoista niin sanotusti voidaan hyväksi lukea, eli se osaaminen tunnustaa. Ja silloin todella se opiskelu nopeutuukin, että mahdollisesti 2 vuodessa valmistut jo sitten ammattiin. No sitten minkälaista se meidän opiskelu siellä alalla on? Meillähän niin kuin todellakin se opiskelu painottuu siihen käytännön töihin, eli meillä on laboratorioanalyysejä, määrityksiä, erilaisia testauksia, erilaisia mittauksia, valmistetaan erilaisia yhdisteitä, syntetisoidaan niitä yhdisteitä, uusia erilaisia yhdisteitä, mutta erilaisia yhdisteitä. Meillä on myös mikrobiologiaa, biotekniikkaa, mutta kaikki nämä meidän ammatilliset opinnot, niin me tehdään todella ihan niin kuin aitoja määrityksiä, aitoja analyysejä. Meillä on nyt verrattain hyvä laitekanta meidän laboratoriossa. Meillä on ihan hyvin semmoisia moderneja analyysilaitteita saatu tässä vuosien varrella, ja niitä on jo jonkun verran aikaisemminkin tuossa ollut. Ja sitten juuri kun tämä työ meidän opiskelu on todellakin sitä, että me tehdään niitä määrityksiä, niin se totta kai vaatii sitä läsnäoloa. Eikä pelkästään läsnäoloa, vaan sitä, että ne analyysit ja määritykset tehdään ja ne tulokset sieltä otetaan ja raportoidaan. Ja eli se todella vaatii, ja meillä on aika niin kuin paljon sitä työtä ja tehtävää, ja me todella niin kuin seurataan sitä, että ne tulee suoritetuksi ne analyysit. Mutta tässä on se hyvä puoli. Eli kun meillä aina jokaiseen tutkinnon osaan on tietyt analyysit, määritykset, mitä me tehdään tai mitä opiskelijat tekevät, niin jos olet tehokas, nopea, sä voit tehdä useampia analyysejä niin kuin saman päivän aikana. Ja silloin sä voit tehdä vaikka niin, että sä voit olla meillä vaikka 4 päivänä viikossa
tai 3 päivänä viikossa tekemässä niitä analyysejä ja tehdä sitten muuten siinä opiskelun ohella työtä. Ja meillä on sellaisia opiskelijoita, jotka opiskelevat työn ohessa. Et siellä saattaa olla henkilöitä, jotka menee vaikka niin kuin kello 13 niin kuin toiseen työpaikkaan, tekevät aamupäivällä tiiviisti niitä analyysejä. Tai saattavat olla vaikka niin kuin paikan päällä fyysisesti vaan niin kuin 3 päivänä tiettyillä viikoilla, mutta he tekevät niinä 3 päivän aikana niitä määrityksiä, analyysejä useita niin kuin lomittain. Eli meillä on tämmöinen mahdollisuus tavallaan, yksilölliset opintopolut, mutta oikeastaan ei yksilölliset, koska jokainen tekee ne samat analyysit ja määritykset. Mutta jokainenhan vähän valitsee sen tahdin, millä tekee. Joku voi tehdä rauhallisemmalla tahdilla, niin sitten hän on sitten siellä, viettää enemmän fyysisesti aikaa. Joku tekee tiiviimmällä tahdilla ne samat, vähän niin kuin urakka, niin samat määritykset, niin hän voi täyttää sitten sen aikansa vaikka tekemällä keikkatöitä. Eli tämmöistä on meillä. Sitten toki meille kuuluu siihen niiden käytännön töiden ohella, niin siinä rinnalla kulkee teoriaa, opintoja, on erilaisia laskuharjoituksia, erilaisia kaavoja, rakenteita, niin edelleen. Ne kulkee siinä opintojen rinnalla, sivulla tietenkin sitten siinä mukana. Mutta tätä mä niin kuin kannustasin monille, että jos oikeasti kiinnostaa tämä ala ja sitten jos sulla on niin kuin osittain, että sä heität jotain keikkaa, oot osittain työelämässä ja sit haluaisit niin kuin yhdistää ja opiskella, niin tietyissä puitteissa se on meillä niin kuin Labralla mahdollista sitten että jos olet hyvä organisoimaan asioita ja oot tehokas ja sä pystyt niin kuin irrottamaan siitä viikosta sitten itsellesi niitä siihen toiseen työhön, vaikka ansiotyöhön sitten sitä aikaa, että semmoista kannustan. Ja sitten vielä tosiaan tämä, että laboranteissa, niin nyt keväällä kun katsottiin noita labra-alan työpaikkoja, niin aika paljon on tässä koko pitkin tätä kevättä ollut niitä paikkoja auki, sekä vakituisia että sitten tuommoisia pitkiä sijaisuuksia ja kesätöitä. Ja minusta tuntuu, että nyt varmaan alkaa näkymään se, että pikkuhiljaa sieltä alkaa eläköitymään kentältä sitä väkeä. Ja sitten kun laborantteja kuitenkin koulutetaan suhteellisen vähän, valmistuu suhteellisen vähän, niin jossain vaiheessa voi tulla aika hyvä työmarkkina. Ja edelleenkin totean, että tuolla etelämässä on nyt jo paremmat työmarkkinat. Ja sitten vielä semmoinen huomioarvoinen asia, että monet laboratorioalan työpaikat, ne eivät edes välttämättä aina näy julkisissa haussa, että ne tulee vähän tavallaan niin kuin sieltä tiskin alta. Eli meillä on monet harjoittelijat, ketkä on päässeet, niin kuin, tai anteeksi, monet, ketkä ovat menneet ensiksi harjoitteluun, niin he ovat saaneet sieltä harjoittelusta kesätöitä 9 kesäksi, sitten saaneet pitkin vuottakin jotain keikkaa, sijaisuuksia, eli oman alan töitä, sitten taas päässeet niin kuin kesätöihin, ja osa on saanut ihan vakituisia paikkoja sitten tätä kautta. Ja ne on vielä semmoisia paikkoja ollut, ne ei välttämättä todellakaan ole missään julkisessa haussa. Ja sen takia aina, jos katsotaan tuollakin, että kun on näitä erilaisia, onko se nyt nimeltään ammattiparametrit, että katsotaan, että mitenkä kysyntä ja tarjonta kohtaa, niin laboratorioalalla se saattaa hieman vääristyä se kysynnän ja tarjonnan kohtaaminen, koska todellakaan ne kaikki työpaikat, niin ne eivät näy välttämättä missään julkisessa haussa, vaan henkilöt niin kun sujahtaa niihin paikkoihin sitten niiden aikaisempien työkokemusten tai työharjoitteluiden tai sitten niin kun kesätöiden niin kun perusteella. Ja meillä on siis sillä tavalla aika kivasti, että meillähän on lähtenyt vähän eri puolille sitten niitä valmistuneitakin töihin Oulun suunnalle. Oulun Eurofins ympäristölaboratorio, Valion laboratorio mikrobiologian puolelle, Kittilän kultakaivokselle meiltä on lähtenyt aika montakin laboranttia. Ja sitten tietysti nämä tehtaat, mitkä meillä nyt on, tämä Metsäfibre ja Outokumpu täällä, mutta siis niin kuin
myöskin niin kuin muualle päin Suomea. Mutta sen verran nyt tästä että tämmöinen lyhyt esittely niin, sitten miten meille haetaan, eli meillähän haetaan joko yhteishaussa tai sitten osahan, ketkä ei yhteishaussa voi hakea, niin sitten jatkuvan haun kautta voi hakea. Ja jatkuvan haun kautta, jos haette, niin sitten ollaan yhteydessä ja haastatellaan sitten puhelimitse. Ja jos paikkoja on vapaana, niin mahdollisuus on sitten päästä opiskelemaan sitten ensilukukaudellekin. Mutta meillä aika hyvin oli nyt hakijoita jo yhteishaussa ja sitten on ollut jatkuvan haun kauttakin hakijoita. Mutta jos kiinnostaa, niin sieltä jatkuvan haun kautta voi laittaa sen hakemuksen ja sitten palataan asiaan ja soitellaan sitten ja keskustellaan sitten soveltuvuudesta alalle. Joo, eli semmoinen juttu tässä nyt. Eli ehkä musta tuntuu, että mä annan nyt sitten, että onko teillä jotain kysymyksiä? Kiitos Jana tosi paljon hyvästä esityksestä. Joo. Nyt olisi tosiaan mahdollisuus kysyä Janalta kysymyksiä. Ja mulla itsellä nyt nousi semmoinen mieleen, että ensin oikeastaan haluan sanoa, että tosi mukava oli kuulla, että teillä on niin kuin mahdollista vaikka työn ohellakin niin opiskella sitten uutta ammattia. Riippuu tietysti omasta ahkeruudesta. Kyllä, kyllä. Ja tosiaan niistä organisointitaidoistakin, niin kuin mainittit. Joo. Mutta tosiaan, miten sitten, että jos sitten haluaa jatko-opiskella, niin mihin teidän alalta yleensä lähdetään jatko-opiskelemaan? Mitä ne jatko-opiskelupaikat on? No sä voit lähteä, jos haluat sitä niin kuin laboratorioalaa niin kuin lähteä jatko-opiskelemaan, tai laboratorioalaa, niin seuraava on ammattikorkeakoulu Oulussa. Voit opiskella laboratorioanalyytikoksi, jossa tietenkin totta kai mennään vähän syvemmälle teoriassa ja muussa on vähän, niin kuin tiedät, ammattikorkeakoulussa on vähän eri asteilla jo toimitaan. Sitten voit toki lähteä yliopistoon opiskelemaan vaikka kemistiksi, biokemistiksi, ympäristötieteitä tai diplomi-insinööriksi, kemian tekniikan diplomi-insinööriksi tai tämmöisiä vaihtoehtoja. Sitten nostan ammattikorkeakoulusta toisen vaihtoehdon, niin sitten nämä henkilöt, ketkä opiskelevat bioanalyytikoiksi ammattikorkeakoulussa, niin hehän toimivat sitten siellä sairaaloiden ja terveyskeskusten laboratorioissa ja niistä näytteenotossa ja niiden erilaisten verinäytteiden ja virtsanäytteiden ja kaikkien muiden näytteiden analysoinnissa. Eli ammattikorkeakoulutasolla niin laboratorioanalyytikko ja se bioanalyytikko. Mutta mä aina esittelen sen bioanalyytikon viimeksi, koska tavallaan sit mä ajattelen sitä, että kun laborantilla on jo hirveän valmiudet toimia niin kuin monilla eri sektoreilla, niin kuin siellä eri teollisuuden haaroilla, aloilla ja niin edelleen, niin siitä seuraava sitten niin kuin se korkeampi aste on se laboratorioanalyytikko, ja sitten mennään yliopisto- tai yliopistotasoille. Mutta just sitten, jos haluaa sairaalalapraan, niin bioanalyytikko on todella siellä sitten se ammattikorkeakoulututkinto, ja he työskentelevät sitten siellä. Tiellä. Mutta siinä on semmoinen, mä en tiedä voinko mä tätä sanoa, mutta sanon nyt kumminkin, että monestihan sairaaloissa on aika tiukasti sementoitu ne palkat. Että sitten periaatteessa, jos sä oot tuolla niin kuin teollisuudessa laboratorioalalla ja sitten sä opiskelet vaikka laboratorioanalyytikoksi, niin sulla on paljon enemmän niin kuin pelivaraa siinä palkassa ehkä sitten vähän ylöspäin, koska se, niin kuin, se menee sillain, että siellä on sitten riippuen siitä yrityksestä, niin kun sä ajattelet, että olet vaikka paperiteollisuudessa tai metalliteollisuudessa, niin siinä voi olla, kun se palkkakehitys voi olla ehkä hyvinkin palkitsevaa sitten siinä laboratorioanalyytikon koulutuksessa. Semmoinen näkökulma tähän. Joo, kiitos Jaana.
Miten sitten vielä semmoinen, että jos jotakin yksittäistä tutkinnon osaa haluaisi tulla sieltä perustutkinnossa suorittaa, niin onko semmoinen mahdollista? Niin, no meillähän on nyt ne pakolliset tutkinnon osat ja valinnaiset. Jos jotakin roikkuu, niin kyllä sieltä voi, mutta ethän sä oikein sillä yksittäisellä tutkinnon osalla saa välttämättä niin kuin oikein, sanotaan niin kapean alaan, että on totta kai semmoinenkin on mahdollista, että voi tulla sitten, mutta se ei välttämättä, ellei sitten ole joku semmoinen täsmäkoulutus, joku yritys haluaa just, että sä opiskelet nyt vaikka synteesikemiaa, että menet lääketehtaalle ja valmistat näitä yhdisteitä, niin tervetuloa sitten suorittamaan vain se yksittäinen, mutta harvemmin, että kyllä meillä yleensä on niin kuin tämä koko paketti sitten otettu. Kyllä. Kiitos. Kysymyksiä ei ole ainakaan chattikenttään tullut. Nyt olisi mahdollista kysyä. Siellä kiitetään esityksestä. Joo. Hyvä juttu. Tosi paljon kiitoksia meidän esittelijöille, Liianalle ja Minnalle. Kiitos osallistujille. Tosiaan tämän safarin tallenne tulee löytymään sivulta www.lappia.fi/koulutusalasafarit ja sieltä tosiaan löytyy myös ne aiemmat safaritallenteet. Ja meillä on sitten ensi viikon tiistaina kevään viimeiset safarit ja silloin meillä on esittelyssä maatalousala ja puutarha-ala. Eli tervetuloa sinne mukaan. Ja tosiaan kiitoksia tästä ihan meidän koko järjestäjätiimin puolesta, eli JOG, Silta ja ARM-hankkeiden puolesta. Ei muuta kuin mukavaa päivän jatkoa. Kiitos. Hei hei. Kiitos. Mukavaa päivän jatkoa. Hei hei. Samoin. Hei.